Yes! Hyvää päivää kaikille. Juveresetillä täällä tekee tämmöistä uskomatonta videota, koska videoiden tekeminen on hauskaa. Tänään mä haluan esitellä teille tämmöisen näin miksaus basso soundi näytetekniikan, jota mä oon viljellyt omassa tekemisessäni viimeiset pari kuukautta. Tää koko systeemi lähti semmosesta, että tämmönen Kohle Killer Studios teki tämmöisen videon, missä se teki tämän asian, mutta silleen plugareille, jotka kaikki maksoi jonkun 100-200 euroa kappale. Ja tää on meikäläisen oma kopio siitä tavasta, mutta kaikki plugarit on täysin ilmaisia. Ainoat asiat, mitkä tässä niin koko systeemissä maksaa, on se basso itse, tietokone, interface ja yksi ainoa plugikaapeli. Perusideana tässä koko systeemissä on se, että meillä on yksi tämmöinen bassosoundi, joka me sitten duplikoidaan, kaikki prosessoidaan erikseen ja sitten niiden soundit blendataan. Ja nämä kaikki kolme palvelee eri tarkoitusta tässä niin kuin omassa tehtävässään. Sitten niistä kasataan semmoinen yksi iso uskomaton bassosoundi ja sitten kun ne on kaikki täällä bussissa, niin sä pystyt sen bussin volumea vaihtelemaan tälleen ja sillä tavalla sä kontrolloit sun koko bassosoundia yhdellä kertaa. Joten aloitetaan. Tässä on meidän tämä alkuperäinen bassosoundi, joka on siis DI-nä äänitetty ihan suoraan basson plugi outista suoraan interfaceen ja se on siinä. Yksinkertaista. Kuunnellaan miltä se kuulostaa. Eli erittäin yksinkertainen DI-bassosoundi. Tää on yksi biisi, mitä mä oon työstämässä pikkuveljen kanssa. Ja tää menee standardi B:stä. Lähdetään liikkeelle. Meillä on ensimmäisen kanavan nimi Sub. Ja se kertoo tosi paljon siitä, että miltä se bassosoundi tulee kuulostamaan prosessoinnin jälkeen. Eli me halutaan semmonen solidi low endi meidän koko miksaukselle, koko biisille. Ja meikäläisen kokemuksen perusteella on mahdotonta saada kunnon solidia low-endiä niin bassosoundista, joka on säröitetty. Se särö aina tuhoaa sen niin kuin puhtaan bassosoundin sieltä niin kuin ihan alapäästä, silleen 100 Hz alapuolelta. Joten me halutaan se niin kuin low-endi tulevan jostakin semmosesta mahdollisimman puhtaasta bassoraidasta. Eli tänne me ei haluta niin kuin ollenkaan säröjä, ja sen takia tämä on niin kuin omana erillisenä raitana täällä näin. Muuten meillä olisi vain 2 raitaa tässä. Tai 1, tai omasma. Joten, lähdetään liikkeelle katsomaan, mitä plugareita mulla on täällä. Mulla on ensimmäisenä Reaperin oma tämmönen Rea EQ. Se voi olla aivan täysin mikä tahansa EQ. Tällä on yksi ainoa tarkoitus, erittäin yksinkertainen meininki. Kaikki yläpää vaan pois, aivan sama missä taajuudessa. Se on jotain tätä aluetta, jotain kovaa meininki. Ja se kuulostaa tältä. Eli tulee ihan pelkästään matalaa solidia low-endia. Sen jälkeen me laitetaan siihen tämmönen kompressori päälle, että me saadaan niinku tasoitettua sitä, että meillä niinku se puhas bassosoundi siellä biisin keskellä tulee koko ajan mahdollisimman tasaisesti, ja me ei tarvita hirveän paljon dynamiikkaa tähän, joten me leikataan jotain 5 desibeliä pois siitä. Laitetaan päälle. Se on jotain tämän verran, voidaan leikata sitä koko ajan pois. Ja meillä on aika-arvot attack ja release melko nopeina, koska me halutaan attack, mulla on 5, jotain millisekuntia päällä. Koska me halutaan ne kaikki piikit ja semmoiset niinku iskut halutaan silleen pois, koska me ei haluta niitä tähän raitaan. Ja release kans niinku semi-nopeena, että se niinku kompressori pystyy reagoimaan tarpeeksi nopeasti. Yes. Sitten meillä on Rea EQ täällä uudestaan. Täysin samanlainen EQ, otetaan vaan lisää yläkertaa pois. Ei ole edes pakko tehdä, mutta se on meikäläisellä ihan vaan siellä silleen, että meikäläisen mieli on rauhallisempi, koska meikäläinen on kummajainen. Joo, ja se on erittäin yksinkertainen prosessointi, erittäin yksinkertaiseen tarkoitukseen. Halutaan puhasta bassosoundia ja näillä mennään. Okei, siirrytään seuraavaan raitaan. Laitetaan tuo mutelle tosta noin. Tämän kanavan nimi Dengle Dengle tulee siitä Kohle Kellerin alkuperäisestä videosta.
Ja se aika lailla kertoo, että miltä se tulee kuulostamaan. Me etitään tällä raidalla semmoista kirkasta atakkia jokaiselle iskulle. Ei paljon sustainia, pelkästään vaan silleen, että kun sä soitat tyn, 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 niin sulla kuuluu klang, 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 klang. Eli semmonen dangle, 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 semmonen kiva säröitetty bassosoundi. Aloitetaan tietenkin taas siitä samasta duplikoidusta tai copypastella tehdystä bassoraidasta, joka kuulostaa jeejeltä. Yes. Me aloitetaan nyt tällä kertaa sillä tavalla, että me laitetaan vähän pienempi kompura. Edelleen fast release, fast meininki täällä näin, mutta ei tarvi kompressoida niin paljon. Me ei haluta paljon sustainia tältä raidalta. Laitas päälle se, miltä se kuulostaa. Ja tämän tietenkin voi tehdä aivan samaa millä kompressorilla. Voi ottaa täältä ihan minkä tahansa muun kompressorin, minkä haluaa. Sillä ei ole väliä. Mutta jees. Ja seuraavaksi sitten meillä on täällä EQ ottamassa kaikki basso pois. Se on sen takia, että me halutaan leikata nuo bassotaajuudet nyt pois tuolta, että nämä seuraavat 3 plugaria pystyy työskentelemään paljon vapaammin ilman, että niiden tarvii käyttää energiaa siihen, että ne prosessoi semmoista massiivista low-endiä. Plus lisäksi, jos nämä tuottaa sulla yhtään lagia, esimerkiksi jos sulla on vaikka semmoinen impulssiresponsi, jossa on vähän delaytä, niin sitten me ei taistella hirveän vaihevirheen näiden 2 raidan, niin kuin tämän subin ja dengle dengelin kanssa. Joten kannattaa leikata ne bassot pois, ja mä itse asiassa varmaan voisin lisätä tänne toisen samanlaisen tänne ihan niin kuin signaaliketjun loppuun. Ihan vaan sen takia, että varmistetaan, että me ei haluta bassoa tästä näin. Mutta mennään soundissa eteenpäin. Meillä on täällä tämmönen uskomattoman kuuluisa Sunsampi-kopio, joka ihan varmasti löytyy aika monelta, koska tämä on aika kuuluisa ja ilmanen. Kuunnellaan, miltä se kuulostaa. About jotain tuommoista noin. Tämän ei tarvitse valmiiksi, kun tässä vaiheessa vielä kuulostaa hyvältä, kun sinne tulee vähän semmoista niin kuin dirttiä ja semmoista yläkerran atakkia lisää. Just tolleen, miten just äsken kuulit. Seuraavaksi mulla on täällä tämmönen Ignite Ampsin ilmanen 1300-wattinen Extreme Basshead SHB1. Ja tää on ihan vaan silleen bassoamppi simulaattori. Ilmanen mikä tahansa vastaava käy, ei ole mitään väliä. Mulla on täällä tää Bright laitettuna päälle, gainia jonkun verran. Noihin EQ:ihin ei paljon tarvitse koskea, koska mun mielestä, mitä mä oon näitä käännellyt, niin ne ei vaikuta soundiin hirveän paljon. Ja kuunnellaan, millä tää koko systeemi kuulostaa. Ainakin uskomaton volumeero sieltä tulee. Tai sillä on väliä. Joo, ja se kuulostaa tosi kirkkaalta ja silleen ei hirveän mukavalta vielä, koska se on pelkästään se nuppi tällä hetkellä ilman mitään kabinettisimulaatiota. Ja sen takia meillä on täällä tämmönen pulse ja täältä meikäläisellä on tämmönen Ampekin SVT-neuman, niin mulla on täällä hirveä määrä näitä. No ei täällä ole vielä hirveän määrä. Mulla on kitara-impulseja paljon enemmän. Mulle riittää näin vähän sen bassoimpulseja, koska niin. Mutta täällä on tämmönen kabinetti-impulssi ja se luo tosi ison eron niin kuin tuohon hirveän kirkkaaseen soundiin. Kuulostaa edelleen aika kirkkaalta, voisi kokeilla jotain. Mulla on Reaperi kaatunut. Kauhia. Oh. Varmaan joku toi voisi kuulostaa paremmalta. Ja
tätähän tietenkin pystyy EQ-ttamaan silleen, miten haluaa jälkeenpäin. Meillä on täällä tämmöinen EQ, missä ei ole vielä mitään EQta tehty, niin kuin muita liikkeitä tehty kuin tämä pelkkä basso pois, että täällä voi tehdä ihan mitä haluaa. Mutta joo. Ja se raita oli oikeastaan siinä. Ja nyt kun me blendataan se ton bassoraidan subiraidan kanssa, silleen, että aloitetaan silleen, että meillä on subi nollassa, ja sitten lähdetään blendaamaan tuota dengeliä tuolta. No, kuunnellaan, miltä se meininki kuulostaa. Joo. Eli me saadaan tällä Dengel-kanavalla tehtyä paljon semmoista niinku atakkia siihen bassosoundiin. Ja se basso kuulostaa nyt säröitetyltä itseltään, mutta meillä on edelleen uskomaton solidi low-endi täällä näin. Ja tää on aika lailla niinku samanlainen tähän asti ollut tää meikäläisen meininki, mitä niinku kuka tahansa tekisi yleensä. Yleensä kaikki ihmiset duplikoi sen raidan vaan yhdesti ja sitten tekee jotain uskomatonta säröä sinne kakkoskanavaan ja tekee tolleen samalla tavalla. Mutta tää Kohlekellerin meininki oli se, että se duplikoi sen vielä 3. kerran ja se käytti sitä niinku vähän omaahansa tarkoituksensa. Se on aika samanlainen meininki, mitä se tässä teki. Se riämpäsi sen oikean jonkun high gain kitara ampin ja kaapin läpi ja äänitti jollakin 5/7 ja teki siitä semmoisen ja meikäläisellä on vähän sama meininki tässä nyt. Joten lähdetäänpä prosessoimaan sitä. Laitetaan se soululle täältä. Ja se on jälleen kerran se sama DI-soundi, mikä meillä on ollut joka kerta. Uskomatonta. Ja nyt lähdetään liikkeelle. Ensimmäisenä me lyödään sitä kompressorilla. Itse asiassa voisi tehdä se, tällä järjestyksellä ei ole paljon väliä. Ensimmäisenä laitetaan sinne semmonen EQ, että oksat pois. Oikeasti kunnolla alakertaa pois, koska se, että jos me lyötäisiin sinne tosi paljon bassoa sinne kitarakaappiin tai näihin seuraaviin kitarakaapin mallinnuksiin, niin se kuulostaisi tosi huonolta, koska se muuttuu semmoiseksi, se muta siellä niinku alhaalla on niin semmoista niinku kontrolloimatonta ja se silleen vie detailia tältä yläkerralta, jota me oikeasti halutaan tällä hetkellä. Niin sen takia me laitetaan tämmönen EQ tänne ekaksi. Se vaikuttaa tämän kuulosesti. Kova meininki. Sitten meillä on voimakas kompressori. Tää tietenkin voi käyttää mitä tahansa kompressoria tai limitteriä ja mikä plugari tahansa, kunhan se on joku tämmönen meininki. Laitetaan se päälle. Täällä on taas kovat asetukset päälle. Ja täällä on tässä ADHD Audio Toolsin, tässä Leveling Toolissa. Täällä on tämmönen oma drive-nappi. Niin sieltä tulee vähän drivea. Mä jätän se on defaultina yleensä tässä 75%. Ja meikäläinen tässä tapauksessa jättää sen nyt päälle, koska ei se haittaa siellä mitään. Taas tosi nopeet nämä meiningit laittaa se päälle. Eli se voin kompressoi sitä ja niin kuin oikeasti laittaa ne kaikki piikit silleen kasaahan. Tää nyt ei ole vielä hirveän uskomaton tällä hetkellä, mutta siinä on ehkä vähän lähempänä, mitä me halutaan. Ja siitä ei tarvitse paljon välittää, miltä se soundaa, koska nämä seuraavat 2 plugaria tekee niin kuin kaikesta aivan välinmitätöntä. Meillä on seuraavaksi täällä Nembrini Audion Grunk V2. Tää on high gain kitara-amppi-simulaattori. Sä voit käyttää mitä tahansa. Niitä löytyy meikäläiseltä kitaranupit. Mulla löytyy näitä näin paljon. Sä voit käyttää vaikka täältä tämmöstä, jos haluat. Ei ole pakko. Sä voit käyttää. Sillä ei ole mitään väliä, mitä sä käytät, kunhan siitä lähtee sen verran säröä, että se riittää. Ja
laitetaanpa tuolta vähän outputtia pienemmälle, ettei me räjähdetä. Kuunnellaan minkälaisen... Tässä on nyt tämä kabinetti pois päältä, koska me halutaan käyttää omaa, koska omaa on aina parempi. Kuunnellaan miltä tämä kuulostaa. Kuulostaa tosi kirkkaalta ja siltä, että korvat ei tykkää. Se johtuu siitä, että meillä on pulse pois päältä. Laittaa se päälle. Ja meikäläinen tykkää käyttää samaa kabinetti-impulssisektiota kuin meikäläisellä on kitaroilla, koska ne on paljon helpompi saada niin kuin toimimaan yhdessä. Ja koska meikäläinen näkee tämän kolmannen kanavan siltä kannalta, että tämä ei ole niin paljon niin kuin osa sitä bassosoundia, vaan tämä tulee niin kuin osaksi kitarasoundia. Me saadaan kitarasoundista tehtyä parempi silleen, että me laitetaan tänne bassosoundiksi yksi tämmönen näin. Niin. En tiedä, osaanko mä selittää sitä paremmin. Tänne ei kuulukaan enää kuulostaa bassosoundilta, vaan tää tulee osaksi kitarasoundia. Ja näiden kahden plugarin tehtävänä siis on tehdä siitä semmonen uskomaton high gain, hyvän kuuloinen stereo soundi. Joo. Se mitä mä oon oppinut, niin näillä EQ-säädöillä ei hirveästi ole väliä, koska me halutaan pelkästään... Ja joo, nyt meillä on nämä 3 raitaa silleen prosessoituna. Meikäläisellä ei valitettavasti ole tässä biisissä vielä rumpuja, koska pikkuveli ei ole ehtinyt tehdä niitä. Nyt mä tässä vaiheessa lähtisin miksaamaan tätä sillä tavalla, että meikäläinen jättää tämän subin tähän johonkin, laittaa nämä dengelin ja grindin tänne niin kuin ihan nollaan, laittaa rummut soimaan ja sitten lähtee nostamaan tätä subia täältä semmoiselle volyymelle, että se kuuluu niin kuin niiden rumpujen kanssa hyvällä balanssilla, mutta meillä ei ole nyt rumpuja, niin joo. Joten tehdään se tämän kitaroiden kanssa. Otan kitarat johonkin vaikka tohon noin. Nyt lähdetään nostamaan tää subia täältä. Jes, se kuulostaa jykevältä. Meikäläisellä koneen CPU ei oikein tykkää tästä, mutta ei voi mitään. Ja nyt sitten kun me saatiin toi bassosoundi oikealle volyymelle, toki tämä voi tehdä ihan miten päin haluaa. Lähdetään nostamaan toi dengel ja grindi tonne noin. Nyt on kuulokkeilla tälleen näin, niin tuolla volumen miksauksella ei ole nyt silleen väliä, mutta ja kun rummut puuttuu, niin ei ole silleen hirveästi referenssiä vielä oikein minkään kanssa. Mutta niin kuin soundit on tossa noin, ja nyt kun meillä on nämä niin 3 raitana, ja meillä on soundit jokaisella raidalla kohillaan silleen, että ne kaikki pystyy toimimaan tosi hyvin toistensa kanssa, niin meillä on tosi niin kuin joustavaa tämä meidän miksausoperaatio nyt silleen. Et jos meillä on esimerkiksi täällä tämmönen kohta.
josta me halutaan tehdä jotakin. Tämä nyt on huono esimerkki, ei me varmaan haluta tehdä tolla tavalla, mutta jos haluttaisiin esimerkiksi, että tästä leikattaisiin tästä grindista tämä kohtaus pois, laitetaan tuo pois päältä silleen, että saadaan tuosta noin leikattua. Niin me pystytään tuosta grindikanavasta leikkaamaan tälleen nämä pois. Nämä leikkaukset on nyt tälleen vähän epäpäteviä, mutta sille ei ole väliä. Me pystytään tekemään näille jokaiselle kanavalle erikseen tälleen, me pystytään automatisoimaan. Jos me halutaan esimerkiksi yhtä kohtaa grindista nostettua tuolla tavalla, me painetaan F2, me nostetaan sitä yhtä tuolta noin. Jee. Ja siis, niin, tää on nyt tosi joustavaa silleen, että kun me pystytään miksaamaan, tosi helposti nyt volume miksaamaan näiden kaikkien 3 kanavan välillä silleen, jatkossa, että sitten kun meillä on rummut tässä paikallaan ja me ruvetaan miksaamaan niiden kanssa ja ollaan vähän silleen, että joo, muuten on ihan hyvä, mutta me haluttaisiin passoon sitä niin kuin perus dengle-särröä vähän lisää, niin se on tosi nopea operaatio, käydään vaan nostamassa sitä ton verran. Ei tarvii ruveta menemään niihin plugareihin itseensä ja silleen ruveta säätämään sitä kautta, vaan on paljon helpompaa vaan nostaa sitä volyymea tosta noin. Ja joo. Eikö se ole ihan jees? Kyllä mun mielestä ainakin on. Tolla tavalla mä oon tehnyt passusoundit aika moneen viimeiseen sessioon, mitä mä oon tässä tehnyt. Mä oon tehnyt aika paljon sessioita. Joo. Ei mulla tässä oikeastaan muuta enää, mulla on loppu sanottava. Siinäpä se kaikki oikeastaan oleellinen oli. Juveri Setila kiittää ja kuittaa, katsokaa videoita.